Ensimmäinen kategoria on tulevaisuuden työ ja taidot. Ja voittaja on... Helena Åman! Saanko halata? Onneksi olkoon, ihana Helena. Tää on niin ansainnut tämän palkinnon. Ole hyvä. Nyt tekis mieli sanoa, että yes! Mä seison kyllä tässä teidän edessä tämä hieno pysti kädessäni tosi nöyränä ja kiitollisena. Kiitollisena jokaiselle äänestäjälle, joka on uskonut siihen, että tulevaisuudessakin kaiken ydin on kohtaamiset. Eikä se ole irrallaan mitenkään teknologioista. Niin kuin André Noël Schacker osoitti hienossa kohtaamisessaan robotti Sofiin kanssa itse asiassa. Me on eletty sellaista aikaa, jossa tuntuu, että välillä eri paikoissa huudetaan tai nuoret ahdistuu tai turhaudutaan ja niin edelleen. Puhutaan ohi. Ja mitä tahansa nyt tässä on viime vuosina tapahtunutkin, niin varmaan se olennainen asia on se, että mitä me suodatetaan siitä tulevaisuuteen. Että mikä on sellainen, mitä me tuodaan siitä eteenpäin. Ja mä koen, että keskusteluälykkyys on yksi keino suodattaa siitä jotain tärkeää. Tunnetajua, ajattelutajua, pakittamisen taitoa, tilannetajua ja niin edelleen. Ja juurikin sitä, että miten me kohtaamme toisemme. Iso kiitos MySpeakerin porukalle. Iso kiitos Susanna Haakelstamille ihanista sanoista tuossa aikaisemmin jo videolla. Ja ihan joka ikiselle teistä. Te olette tehnyt ihan huikean lennon tässä muutamassa vuodessa. Ja mä kyllä valikoin ottaa tämän palkinnon vastaan myöskin siitä näkökulmasta, että se mitä me on tehty yhdessä, millä tavalla me on tehty se yhdessä, että se on yksi tärkeä asia. Ja mä oon saanut tehdä sitä mun tavalla, eli yhdistäen tiedettä, taidetta, arjen vinkkejä ja käytännön tarinoita. Eiköhän jatketa sitä. Kiitos.